Joo. Nyppä täys. Aro. Moi. Mitä sanoo kasausvastaava? No, että hienosti menne. Hyvä fiilis. Onko ollut kiva matkustaa tänne Savonlinnaan? No ihan ok. Aurinko paistoi ja tuli hiihtoa matkalla, niin oli ihan kiva. Ootko milloin käynyt viimeksi täällä? No, viime vuonna kun tultiin Kitteelle ralliin, niin tultiin varmaan tästä kautta. Joo. Muistaakseni. Hyvä, jatkettaa. No, ei nyt mitenkään tietenkään voisi sanoa, että mitään ihan erityistä. Onhan ne hienoja nuo tiet, tietenkin olosuhe on nyt haastava. Tämähän tulee olleen varmaan aika vaikea kisa, mutta tiet olisi kyllä hienoja, kun olisi keli kohdalla. No ei ole, kyllä tämä nyt meni aika huonolla valmistautumisella, kun jäi nuo työunet viikolla pikkusen vähäiseksi. Meinas eilen olla semmoinen puoli väsymys, kun nuotiteltiin tuossa, mutta ei mitään ihmeellistä. Mediatiimin haastattelija sanoo vaan tähän, että silloinhan revitään kuljettajasta ja kartturista enemmän irti. Se on päivänselvä asia, eikö niin, Pekka? No kyllä, näinhän se menee. No, kolmanteen kysymykseen pureudutaan autoon. Kerro prosessista, miksi päädyitte juuri tähän autoon? Mitkä ovat sen tärkeimmät speksit ja miten se eroaa esimerkiksi SM5-luokan autoista? No joo, ehkä se oli niinku tavallaan ensin tietenkin täytyy miettiä, että jos ruvetaan niinku perinpohjiin ajattelemaan sitä asiaa, niin se, että missä luokassa halutaan ajaa ja mitä siihen luokkaan on mahdollisia vaihtoehtoisia autoja. Ja tähän luokkaan nyt on sitten Fiesta ja tuo Rellu ja toivottiin, että tuo Rellu voisi olla vähän potentiaalisempi. Että niillähän nyt tietenkin on aika vähän ajettu vielä ja nyt näyttää, että ne aika samaa vauhtia menee Fiestan kanssa, mutta mä luulen, että siinä on vielä ulosmitattavaa tuossa Rellussa enemmänkin. No Pekka, Instagramissasi on ollut useana iltana kuvia, missä tämän Renault keula on aivan avattuna. Mitä autoon on tehty iltoina? No joo, sehän hajosi tuo moottori, kun tuo Leevi ajeli siellä Ruotsin MM-rallisasilla ja se pääsi vähän ylikuumeneen. Ja sehän tarkoitti sitten moottorin vaihtua. Me saatiin sitten tiistaille nyt tällä viikolla siihen moottori ja siinähän sitten vähän piti tehdä pitempää päivää sen jälkeen, että oltiin torstaina reissussa. No joo, meillähän oli sillä lailla tietysti se tilanne jo hallinnassa, voi sanoa, että tuosta toisesta autosta kuumeni moottori Rovaniemellä ja siihen oli tilattu moottori ja se toimitusaika tällä hetkellä oli useamman viikon siinä, että ei me olisi sitä Ruotsin jälkeen saatukaan sitten uutta moottoria, mutta sitten saatiin tuo toinen kunnostettua ja toinen uusi moottori, että molempiin autoihin saatiin alkuviikosta sitten ehyet moottorit. No joo, on se tietenkin, jos niinku superiin verrataan, niin se, että kesällä ajetaan varmaan semmoisia teitä, missä vaaditaan huippunopeutta enempi ja tuosta nyt löytyy enempi sitä, että on se sillä lailla mukavampi, että ei tarvitse niin räpäätellä sitten rajoitinta vasten siellä pitkiä matkoja. Se on totta ja mediatiimikin saa sitten kunnolla jännittää kanssasi, että etukäteen ei tarvitse tietää, että vauhdin takia ei pärjättäisi vastustajalle. Eli auto on tänä vuonna kilpailukykyinen, se on kiva kuulla. No niin, minä olen Lammisen Hannu ja Joensuun UAsta ja olen semmoinen vara-Antti tässä tiimissä. Et kun Antti lähtee aina välillä sinne aurinkoisiin maisemiin lämpöiseen Italiaan, niin minä tulen sitten Pekka kanssa tuuramaan Anttia. Niin. No, seuraava kysymys
olet kuitenkin pitkään kuule rallin parissa ollut, niin avaappa mistä rallin kipin aikana lähti liikkeelle? No Jämsästä kotoisin, niin sieltähän se ralli on lähtenyt. Ja parikymmentä vuotta nyt harrastanut aktiivisesti tätä SM-sarjassa ja Suomessa. Ja syksyllä jo lopetin kertaalleen, mutta täällä sitä vielä ollaan. No kyllähän se vauhti on hienointa. Ja muutenkin tämä kartturihomma on vähän, tämä on niin kuin lätkävalmentaja, liikavalmentaja homma, että vähän tuulistaa, että kaikki pitää natsata aina kohdalleen ja toimia. Ja optimaalisin tilannehan on aina sitten se, että pääsisi tekemään saman kuljettajan kanssa niin pidempään töitä, niin sitten tunnetaan toisten toivomukset ja tapa työskennellä, niin sitten se homma sujuu. Että nämä pikakeikat tälleen aina vähän haasteellisia varmaan niin kuljettajalle kuin kartturillekin, mutta Hienoja haasteita. hienoja haasteita. Nimenomaan. Haasteita tarvitaan. Koska kuitenkin ammattilaisista on kysymys. Nimenomaan. Haasteita tarvitaan. Nimenomaan. Hieno. Seuraava kysymys. Savonlinna. No, Savonlinnahan on kaunis kaupunki. Että täällähän ollaan oopperajuhlissa aina vierailtu. Ja varmaan tänäkin vuonna taas. Ja olen ollut kilpailemassa Savonlinnassa aikaisemmin. Silloin muuten harmittavasti kilometriä ennen viimeisen EK-maalia niin meni yleiskilpailun voitto. Jäätiin EK-varteen. Terveisiä vaan Ari-Matti Rikkiselle. Nopeat kysymykset. Mitä mieltä tämän päivän teistä? No tiethän on hienot ja tuolla on semmoisia polkuja, mitä en ole minäkään koskaan liikkunut niin varsinkin viimeiset pätkät, niin viimeinen pätkä on minun suosikki. Ja eka ja viimeinen on semmoiset favoritit. No rytmi, mennään nyppyjen yli, koko ajan tikataan ja viimeisellä pätkällä siellä on huimia paikkoja ja kova vauhtinen. Mitä odotat tänään Corsu Racing-tiimiltä? Minkälaista ajoa? No puhasta suorittamista, olosuhteet on vaikeat, mutta tiellä pitää pysyä ja otetaan hyvät pisteet ja pidetään Pekka mukana mestaruustaistelussa. Vanhan liiton hardsporttia. Niinpä. Ai tosi semmoinen hardsport. Kun juodaan kunnolla ja kunnon aineita. Hardsport tiivittää Pekan tehokkaampiin suorituksiin. Hardsport lisää tehoa ralleihin. Kyllä. Leevi, sulta tuli äsken aika makea tipsi. Vinkki, mikä se oli? No mun mielestä ensimmäisellä lenkillä pitää hyökätä, että itse eilen kävin nuotittamassa reitin kanssa läpi, niin kyllä noin 2 ekaa pätkää oli mun mielestä sellaisia, että niistä pystyy koittaa tehdä eroa. Oli hyvät talviset olosuhteet vielä. Tarkoittaako tämä, että laitetaan heti alusta all in? No kyllä mä lähtisin sillä, että katsotaan, että millä taktiikalla Pekka sitten lähtee toteuttamaan, mutta se olisi mun taktiikka. Toivotaan, että Pekka uskoo Leeviä. Joo, tsempit Pekalle. Joo. Ei yhtään löydä luottua tuohon, että sen saisi viettyä siinä niin sanotusti uraansa, mitä ei ole vielä tullut kunnolla. Se on kerran, kun se sitten nakkaa pois, niin sitten taas seuraavaan pitää ruveta arpoa. Ja sitten muutama jarru on tosi liukas, kun se on vaan niin levennyt tuo soho jo siihen ja ne yllättää sitten. Kun jossain taas näkyy vähän hiekkaa, niin siinä on tosi hyvä pito. Joutuuko tässä yhtään vielä kaiken muun supplimisen lisäksi rengaasta miettiä, vai onko se enemmän noille seuraaville pätkille? No varmaan seuraaville ja niille viimeisille, että meillä oli vähän semmoinen taktiikka, että me koitetaan, että ei ainakaan tässä siliputa nyt tätä yhtä sarjaa vielä, että meillä jäisi vähän sitten sinne viimeiselle lenkille parempaa pyörää. Kisapäivä ja poikkeuksellisesti enää yksi EK jäljellä. Miten tiivistäsit päivän tähän asti? No ei, se on melko seikkailua, että siellä on välillä oltu vähän vesiliirosa ja sohojoliirosa ja välillä ajettu vähän soraurraa ja siinä on ollut monenlaista ja taas ollaan kokemusta rikkaampi, että tuommoisessa ei ole aikaisemmin päästy ajamaan. Että
Kyllä se siitä. Milloin viimeksi ollut vastaavanlaista keliä? En tiedä. En minä ainakaan ole ikään ajanut tämmöisessä kelissä. Miten auton kanssa homma toimii? No ei, koitetaan nyt vaihtaa eri ohjelma tuohon vielä, että katsotaan, että siinä on vähän pientä probleemaa. No, viimeiselle kutonen jää poikkeuksellisesti väliin. Mistä syystä? Keliolosuhteiden takia oli muutettu siirtymäksi se kutos EK, kun se olisi ollut sama EK kuin tuo, mikä kolmonen ajettiin jo kertaalleen. No mitäs viimeinen EK, niin onko erityisiä tavoitteita? Ei kai tässä enää ole minkäänlaisia tavoitteita. Että se tuntuu jo, että se maaliin pääsy on kovin tavoite. No niin, toivotetaan Pekka sulle onnea viimeiselle EK:lle. Kiitos. Tässä on otettu nopeuksia tuolla välillä. Että selkeästi näkee sen, että tämä auto ei kulje niin kuin pitäisi kulkea. Että tuossa on Pekan nopeus 131 ja paras on 147 suoranopeuksia. Niin tuossa ollaan lähempänä joku 133, mutta periaatteessa tuo 5 autoa, mitä on vertaillut, niin on nopeampia kaikki. Ja sama luokan auto. Ja Renaultja on mun mielestä kaikki. No. Käydäänpä Savonlinnan ralli nyt lopputuleman läpi. Märkä keli, rupesi tuulemaan ja pimmekin alkaa olla, mutta mitkä on päivän mietitty? No ei mitään, kyllähän se oli tämä sijoitus paras, mitä me pystyttiin tänään saamaan, että kyllä se niin kuin nähtiin jo ekaa pätkän jälkeen, tai ekaa pätkällä jo, että kyllä tulee olleen vaikea päivä, että ei oikein niin kuin, ei löytänyt luottua ollenkaan tuohon, ei voi sanoa uransa ajamiseen, vaan niin sanotussa uransa ajamiseen, koska sitä uraa ei välillä ollut ja välillä oli, että se teki ehkä se haasteellisuuden siihen ja sitten autokaan ei ihan 100% toiminut, niin sekin oli vähän semmoinen, että sitä joutui kuulostelleen tuolla välillä aina, että mitä tässä tapahtuu. No mitä Lamminen kartturina tummailee? No joo, kyllähän se siitä nousujohteisesti, mutta vaikeita oli ja kyllähän hypittiin hienosti tuolla viimeiselläkin vielä se. Ei ollut kaukana, ettei jääty. Ei. Mutta luojan kiitos, olette päässeet perille kuitenkin. Sehän oli komea hyppy. Valokuvakin päätyi tuonne Corsu Racingin Instagramiin komeasta hypystä. Muistako Pekka vielä tämän? Joo, se oli eri paikalla. Joo, kyllä. No, mutta hei, kesäkautta kohti. Kesäkautta ja Pekka sai hyvät pisteet taas. Kyllä. Kaikista kisoista pisteet, niin ei voi olla kuin tyytyväinen. Kuitenkin 5. kairattiin sieltä. Niin. Kyllä. Huonolla valmistautumisella. Niin. Näinpä. Kylmiltään ja... Niin. Hyvä, kiitoksia isänä, että päästetään kaikki kotimatkalle. Corsu Racing kiittää. Kiitos. Savonlinnan rallit oli haastava meidän tiimille. Sija 5 kuitenkin pystyttiin kairaamaan. Seuraavaksi pääsemme tästä talvisäästä merituulen omaavaan Turkuun. Tervehdys! Terve! Sano videolle terve! Moro, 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 moro. Hyvä. Turussa kerran kesässä. Mikä on Jimillä Turussa lempipaikka? Kauppahalli ehdottomasti ja sitten Paaskunnan katu. No niin, tervetuloa Turkusseen. Rallin SM ensimmäinen kesäosakilpailu ja tänään perjantaina starttaa 2 erikoiskokeella. Ja tällä viikolla on Luhangolla käyty Renaulta testaamassa ja muutenkin pureudutaan tässä jaksossa auton kuntoon ja säätöihin ja minkälaisia huoltohommia on tehty, koska Savonlinnassa pikkusen oli haasteita auton kanssa. No viime vuonnahan oli 27 astetta lämmintä ja perinteinen Turun pöhinä kuumuus, mutta nyt ollaankin sitten 10 astetta ja pilvistä, että vuodet eivät ole veljiä toistensa kanssa. Niin Hannu, Savonlinnan takana. Mitä fiiliksiä jäi nopeet Savonlinnasta? No, Savonlinna oli kyllä hankala kisa meille, mutta nyt me lähdetään parantamaan. Ja auto on saatu pikkusen paremmaksi. Meillä tässä teemana on tuo auto ja sen säädöt, niin mitä kartturin mielestä autolle on saatu aikaiseksi nyt? Pekka voi kertoa siitä tarkemmin, tietää vielä vähän salaisuutta. Miten kartturin näkökulmasta talvikausi siirtynyt kesäkauteen? Mitä pitää huomioida? No onhan toi ihan eri alusta taas tuo sorapinta. Ja nyt vähän asfalttiakin, niin
Niin, Mut mukavampihan se on. Kyllä mä tykkään kesällä paljon, se on paljon mukavampaa. Ei tarvitse palella siinä pakkassa. No toki nyt on 10 astetta Turkuun lämmitä, aika semmoinen erikoinen, yleensä vajaa 30. Tämä on erittäin, pulskalle pojalle erittäin miellyttävää. Minkälaiset on nuo Turun rallin nuotit? Turun rallin nuotit on tarkat ja näillä katsotaan kuinka korkealle huomenna päästään. Kyllä mä uskon, että podiumilla ollaan. Hienoja lupauksia. Me taratellaan huomenna taas uudemman kerran sitten lauantaina. Ei tsemppiä, tänään on 2 EK:ta. Pekka ja Pätkäni autokilpailussa. No niin, aivan. Se on teemat nyt. No niin, tsemppiä. Kiitos. Samaan aikaan katsoa pesäpallotuloksia. Totta kai. Kenen peli siellä on? Pepi. No niin, eikö se Lippo jyrää kekiä siellä? Kyllä. No niin, nyt ehtii keskittyä Turun ralliin. Niin. Teemana meillä tässä jaksossa on auto ja sen säädöt. Mitä Savonlinnassa auton kanssa meni? No ei, kai siinä oli pikku härväämistä, mutta ehkä me nyt tiedetään, mistä kaikki johtuu. Ja. Pystyykö sitä valottaa ulospäin? Ei oikeastaan, siinä oli vähän semmoinen, siinä oli vähän tehty vääriä säätöjä ja nyt maanantaina kun käytiin ajaa, niin huomattiin, että siinä oli vähän tehty väärin juttuja, niin Joo. Ehkä se siitä, mutta nyt ollaan viisaampia tämän jälkeen, että muuttuuko se niin kuin oleellisesti. Ja jos vielä siihen Savonlinnaan mennään, niin siinäkö ei tehoja saatu riittävästi, vai mikä siinä mätti? No siinä oli semmoinen pieni käyntihäiriö, mutta se todennäköisesti on saatu ehkä pois. No miten sitä on ehittykö vai missä sitä on käyty autoa testaamassa tässä ennen Turun rallia? Maanantaina oltiin tuolla Luhangalla. Se meni vähän enempi säätöjä hakemiseen kuin ajamiseen, että siinä ei paljon keretty ajaa, mutta tärkeä päivä kyllä, että löydettiin juttuja ja ehkä syy siihen Savonlinnan ajettavuusongelmaankin. Eli tämä on mielenkiintoinen Turun ralli tulossa. No niin, ensimmäinen kesäralli tälle kaudelle. Mitkä fiilikset? Tälle kaudelle ja tälle autolle. Niin. Ei kai siinä, ei ole hirveästi sillä lailla fiilistä nyt tähän, kun ei tiedä oikein mitä odottaa, mutta. Tämän päivän jälkeen ollaan viisaampia. No tämäkään päivä ei hirveästi näytä, kun asfaltilla ajetaan, mutta huomenna ollaan paljon viisaampia. No siinä on huomenna 5 EKT ja tänään 2. Joo. No niin, päästetäänpä Pekka rallikisoihin. Selvä. Lykkätin. Takso. Oikein hyvä kisa. Mitä se Mr. Keskikorva? Ei, tässä kattelen. Kuule renkaat ilmanpaineita, että on vähän sinne päin niin kuin kuuluisi olla. Pojat sitten tuolla pätkällä, niin temmaa ne justiin, että huollossa on lähtöpaineet oikein. Eikö meillä ollut puhe, että nämä pitäisi viikon reissuja nämä rallikisat olla, kun on nykyään tämmöisiä 2 päivän eri. Totta kai, nämä ei ole turneita ollenkaan, että kyllä se pitäisi olla ennen rallia 2 päivää sen jälkeen. Kuitenkin tuohon matkat on niin. No sanoppa elää muuta. Niin. No, mutta koitetaan vielä 3 viimeistä EK:ta ripaa hoittaa. Joo, totta kai. No niin, tässähän on lauantai, toinen kisapäivä täällä Turun SM-rallissa. Aurinko paistaa mukavasti ja niin kuin huomaatte, sortsikeli. Pohjoisen pojat eivät pelkää pitää sortseja, vaikka noin reilu 10 astetta lämmintä. Seuraavana EK 567 jäljellä. Ja Korsu Racing Pekka Keskikorsu Lamminen perässä 58 sekuntia noin kärkeä ja 3. sijaan noin 6 sekuntia ja me kyllä toivomme, että Pekka pikkusen laittaa sitä kaasua nyt vähän alemmas pohjaa. Sillä me voidaan päästä Korsu Racing tiiminä podiumille vielä. Mitä Pekka sanoi vielä tänään pesäpallo-ottelusta? No siellä alkaa kello 15 tytön Suomi-sarjan peli, että totta kai sitäkin pitää tiirata, mutta niin kuin mä Pekalle sanoin, niin nyt aavistusmerkki ekalla päälle ja pallo väliin. Keskikorsu, tulta ja liikettä.
Viime vuonna me Ripa mentiin Print Sportin tuossa pitkälle racing-kausi, eikö ollut? Joo, me haettiin sitä koko kausi, että tehtiin heidän kanssa yhteistyötä huollossa. Tänä vuonna oli aivan toimiva ja hyvä systeemi. Ei sen takia ei muutettu pois, kun ei halus nyt pienentää sitä automäärää itsellä. Eli henkilökunnan takia eivät halunneet siihen lisää autoja mukaan. Tai sanotaan, että sitä määrää, mikä oli ollut ennen. Niin justi. Se nyt vetää omalla tiimillä sitten vahvemmin. Joo, nyt tehdään omalla tiimillä ja siitä löytyy aina sitten mekaanikkoja vähän sieltä ja täältä, että mikään vakioporukka ei ole ollut nyt mukana. Ja tietenkin se on pikkasen aina semmoista, kun ei ole täysin vakiomiehitys, niin se on vähän sitten aina aluksi vähän katteluttaa, mutta kyllä homma toimii hyvin. Homma toimii aina. Sullakin tekeviä käsiä, tekeviä miehiä, ymmärrystä päässä, niin homma on pelaa. Aina. Kyllä. No mitä Risto muuten tästä kuljetusalasta, kun me pohditaan kuljetusalla, niin mikä sinun fiilis on liittyen vaikka Suomessa pidetään meidän kuljetusala verrattuna Ruotsiin? No en mä tiedä, kyllähän tämä Suomen kuljetusala on eikä semmoinen kilpailultaan sanotaan, että sairaampi kuin tuo Ruotsin ajattelu ja toimiminen. Anna käytännön esimerkki. No en mä tiedä, siellä enemmän kuljetuksen ostajat, hankkijat hakee kumppanuutta ja täällä haetaan, ei sitä kumppanuutta niinkään, haetaan halpaa hintaa. Ja se on sitten semmoinen, että se ei ole enää oikein, kaikissa on jo mukava tyyli. Toki täälläkin on asiakkaat, jotka ajattelee sitä vähän laajemmasti. Eli kumppanuus mielessä, mutta kyllä se tahtoo olla se hinta, joka määrittelee kaiken. Ja miten sitten me ollaan joskus tietulleistakin puhuttu? Kerro vaan mitä. No tietulleista ollaan puhuttu, ulkomailta tulee rekkoja Suomen teille ja meillä ei ole Suomessa tietullimaksujärjestelmä. No ei, tietenkin sitä on puhuttu tästä eurovinjetistä, jota mekin joudutaan maksaa, kun mennään ulkomaille, Ruotsiin ja niin edelleen. En mä tiedä, mikä siinä on, että Suomi ei sitten ulkolaisilta peri minkäänlaista maksua. Me kuitenkin maksetaan ajoneuvoveroja ja niin edelleen. Se, että jos sitä ajatellaan tasapuolisesti, voisi meidän ajoneuvovero mun mielestä olla aivan samalla lailla, että me maksetaan sitä vinjettimaksua, kun liikutaan. Silloin oltaisiin niin samalla viivalla ulkolaisten kanssa. Ne tuo muualta polttoaineen ja ei maksa mitään veroja, niin ei se ehkä ole järkevää. Tuossa katsonut vaan, kun kulkenut joku 1000 kilometriä viikossa tiellä, niin kyllä siellä määrättynä aikana päivästä niin puoletta siellä on ulkolaisia autoja. Nytkin vaikka tehdään kaikenlaisia tutkimuksia, että niitä ei ole, mutta kyllä minusta näyttää, kun katsoo niitä kilpiä niissä autoissa, niin kyllä tämä vaan on. Sulla oli käytännön esimerkki Ruotsi, pitkä maa, niin ruotsalaiset oli EUn kanssa saanut tehtyä vietyä läpi, että ne saa paljon käyttää lisävaloja. No joo, tietenkin ruotsalaiset aina pelaa vähän tai suojelee niitä omia juttuja ja omaa kuljettamista ja tietenkin ajattelee niitä yrittäjiä, työntekijöitäkin, että hyvässä valossa. Eihän työmaa, jos me tehdään toimistossa valoja, niin tulee joku työsuojelija ja sanoo, että teille pitää saada lisää valoja. Niin sitähän se ei ole maantiellä meillä, että tahtoo olla, että virkavalta niistä aina moittiin liiasta valosta. Toki nykyään ei enää sakoittaa, mutta ruotsalaisilla on lupa käyttää enempi valoja direktiivien määräyksestä poiketen. No siellä on ruotsalaiset liittynyt viedä direktiivit läpi ja homma toimii. On, totta kai. Ja tietenkin saa ajetaan monella tavalla niitä. Toki Ruotsi sanotaan, että se, jos ajatellaan liikenteessä, niin painoja ja mittojen suhteen, niin se on sen verran viisasta homma, että ne katteliko suomalaiset kokeili ensin pitempiä ajoneuvomittoja, isompia painoja. Saatiin valmista pöytään, niin ne laittoi sitten itsellekin käyttöön. Niin just, se ei sitä kannata pyörää keksiä uudestaan. Ei. Joo. No meillä on vielä tänään velvollisuuksia 3 EK:ta vettää tuossa. Totta kai, että sä nyt ei ole. Meillä on velvollisuus katsoa, että auto on kunnossa ja kuskeilla ja karttuus velvollisuus vetää itsensä sinne 3 joukkoon tänä päivänä, niin se on se tavoite. Väärin. Näillä mennään. Turkurallit myös haasteiden taivalta, tällä kertaa miehistön osalta.
Ensimmäisiä maistiaisia Cliosta Soralla ja seuraavaksi nokka kohti Kouvolan ralleja. Vielä tähän loppuun bonuksena muutama fiilistelykuva juhannukselta. Kolarin moottorikerho järjesti Juvakaisen moottoriurheilukeskuksella 26. yöttömän yön jokkisajot. Pekka ajoi yleisen luokan 3. ja Pekan sisko Pia ajoi samalla autolla itsensä naisten luokan 4. Sarvet lähti kotiin takan päälle vietäviksi. Kiitos vielä videon katselemisesta ja nähdään seuraavissa vlogeissa.